Rimo täällä ja tervetuloa PS4-seikkailu kakkoseen. Tässä videossa pelataan kakkosdivarista itsemme ykkösdivisioonaan. Tuosta näyttää kausitilasto 12 pistettä, nykyinen kausirekordi 6-0-0. Ja tuolla alempana sitten kokonaistatsit. Elikkä mä nyt tässä nyt pelailin ja te näette siinä yhden vuoden juhlavideossa, että siellä taustalla oli niinku muutama kokonainenkin peli tätä kakkosdivaria jo. Mutta mä nyt tässä ehin pelailemaan silloin, kun sattumalta oli vielä aikaa joskus kauan sitten, niin ehin pelailemaan itseni jo tänne kakkosdivisioonaan aivan näin. Ja nyt sitten täältä ykköseen, ja ehkä tämä PS4-seikkailu saa myöskin kolmannen osan, tiedä häntä, mutta tämä on siis PS4-seikkailu kakkonen, jossa tämän lisäksi myöskin esittelen tämän nykyisen joukkueen, eli minkä mä olen tänne kasannut. Tämähän ei ole mikään huikaiseva, mutta lyhyellä varoitusajalla erittäin laatu näin lyhyen varoitusajan kasaamiseen. Ykkösessä Kessler Voracek. Tää on Voracekun ainoa pelaaja tässä koko tiimistä, jonka kunto on alle 8-3. Aika lailla, jos mietitään, kunto ei boostaudu. Ihan tämmönen perusykkönen, että tässä koko tiimissä on kai yksi pelaaja, joka maksoi yli 15 tonnia, ja se oli tämä Kessel, se maksoi 24. Joo, en tiedä nykyisistä hinnoista kakkosesta, totta kai pakko olla Bergeron täällä. Ja tää on ihan ihmeää, ja mä nyt katoin mun pisteitä, ja mä katoin, että tää Elias on ihan hyvä ostos. Se on iskenyt niitä maaleja ylivoimaisesti eniten sen jälkeen, kun mä ostin tän tiimin. Ja sit Oosi varakapteenilla vaan niinku mahtuisi siihen. Semmin on vaan ne offensiiviset statsit. Marloja voi peluttaa myös sentterinä. Gaborikin kaikki tiedetään. Ja nelosketju on taas sit vähän tämmönen, että lisähyökkäiksi tarkoitettuja äijiä täällä aika lailla. Ja miksi Grabner? Miksi ei muita syöpäläisiä, kuten Raymond Hagelin? On se, että Grabner on ainoa syöpäläinen, millä on 85 kunto. Näin. Ja sit Vermetten on se, että sillä on vähän niin hyvät aloitukset. Ja tää pakistokin aika nopea varoitusajalla katsottuin muutenkin, mutta onhan täällä Carson kuitenkin, että 10 tonni, kun tää maksut ihmeellisen halpaa täällä PS4-otella niinku kaiken kaikkiaan nää pelaajat tässä vaiheessa. Myöskin tämmöset hullut pelaajat näin ollen. Jäntä myöskin siinä, Letang Bowmister ja sitten Schattenger Kruunval oli täällä vähän tämmönen, sen saa sitten loppujen lopuksi aika halvalla suhteessa mun pisteisiin. Ja totta kai pisot pitää aina olla. Ja samoin, mutta tää oli hauskaa, että kun mä sain tän Jeniken, mä sain tän Jeniken niistä aloituspaketeista, mikä oli siinä PS4-seikkailu ykkösessä. Jos mulla ei oo Jenikeä, niin sit täältä kokoelmasta löytyy sitten varmaankin Anders Lindback. Mitä sitten muuten vois käyttää? Mut näin ollen, jotenka ensimmäinen tämmönen kunnon live-kommentaatio täältä PS4-sen puolelta. Tämähän on siis kaikki vähän tätä NHL 16 prologiaa ainoastaan. Odotellaan sitä 16 täällä, mutta sitä ennen pitää ja pystyy tekemään tämmöistä mulle vähän erilaista settiä vielä täältä PS4 puolelta, jos nyt menis sinne eikä jäätys. Voisi vielä vähän näitä tilastoja katsoa, eli nykyinen jengi, mikä täällä on, niin se ei ole kauhean vanhaa. Mä menin semmoisella kunnon syöpäläistiimillä, missä oli just nää ehkä vähän varhaisemmassa vaiheessa pystynyt ostamaan nämä pelaajat. Eli nämä kaikki, millä on 12 peli, niin osti sitten samaan aikaan tähän, että sit kun sattuu rahaa kertymään, kato, kun mullahan on se just tosta, kun avasi ne 30 aloituspakettia, että mulla ei ole tarvinnut vielä ostaa yhtään sopimusta, vaikka mulla on 56 peliä rekordissa täällä, mutta katsokaa tätä Eliasta, niin kuin ainoa, joka on yli piste per peli täältä kakkosketjun oikeasta laidasta sitten, ja eihän näitä nyt voi laskea näitä äijää täällä, niin näillä on pelattu alemmissa divisioonissa myöskin, näitä pisopin, no niin. Aika hauska juttu, jos mä kerron tässä, että mä nauhoitin tän videon, niin se oli kakkosdivarin alussa, se oli niinku ekat kolme tai kaksi peliä siitä. Mä tein tän videon niinku aikaisemmin, mutta mulla ei ollut mikki päällä siinä. Ja sitten mä sain sen jälkeen, kun mä olin pettyneenä poistanut jo sen videon raakaversion, niin 87, 85, 84 näyttää olevan. Pettyneenä poistanut sen raakaversion siitä, niin mä sain vasta sitten idean siihen yhden vuoden synttärivideoon, että se olisi semmoinen podcastimainen, missä olisi sitä kuvaa. Et mähän olisin voinut käyttää niitä pelejä, mutta sitten mä jo poistin ne. Ja sitten mä olin tehnyt jo kaikkea muutakin sieltä, että mä voin myös palauttaa sitä järjestelmää näin.
aggressiiviseksi heti alusta. Täällä on niin hienot nää jutut, että täällä on niinku Jordan Staali. Okei. Tää on joku ovela äijä. Ei voi tolleen tulla sen kiekon kanssa sen ihan keskelle. Katastrofimaista pelaamista. Mut kun tässä pelissä se vaan pomppii joskus. Tossakin toi Voracekin liikkuminen luistimilla. Hirvittävää. Kato, tää yrittää tulla jollain skinnereillä siellä. Täällä äijällä on selkeä taktiikka. Vekaktiin kun tulee täysin kohti maalia. Sit pudottaa alas. Eikä se näytä syöttävän yhtään, mutta kun nämä poket on niin tehottomia, niin se on niinku säälittävää vaan tyrkyttää sitä pokea niinku kaikille kaiken kaikkiaan. Niinku tommonenkin ihan järkyttävää toimintaa. Sitten tää niinku ylipäätään tää kiekonhallinta. Aivan brutaalia. On tää kyllä. Kattokaa nyt miten toi vaan vetää tommosesta kulmista, kun siellä olisi ollut ihan cheese paikka siis vapaana. Ja sit mennään tää nollas nollassa, kun tää on vaan tämä. Niin tossakin. Tähänkö pitäis, niinku tässä on menty jo niinku se 56 peliin joo, mutta kun siis tähänkö niinku vieläkin tää tottuminen kaiken kaikkiaan se, että miten brutaalit tämän pelin kiekonhallinta ja kaiken kaikkiaan on, ja sitten tää tulee vaan, niinpä tietysti. Miten se Bisoppi lähti yhtäkkiä vetää siellä alivoimalla kiekon perää? Mä en saanut tollakaan sitä syöttöä haltuun. Oi oi, lätty uskomatonta. Niitä ei paljon ole täällä nähty. Hei, tietenkään me. Että mulla oli siinä videossa, mistä mulla jäi ihan selostus kadoksi, niin se oli tämmöstä ihan käytännössä siis aivan samanlaista. Heininkiä siis. Hyvä, menee nyt. Nyt tehdään kyllä niin cheese, että ei mitään. Että oikein pysähtyä. Se oli niin selkeä läpiajo, että ei oo kyllä harvemmin sitä enää tällä tasolla niinku tulee. Että yleensä se ehtii sitä aina tulemaan, vaan mikä oli tilanne, niin poke jalkoihin sieltä. Ja rankkarit semmosistahan on kaukana. No kato, Persero on loukkaantu. Sehän vähän niinku tuuppas se äijä sinne. Tottakaa, kun seuraava veto on maali. Pistäkää se komedianauha pyörimään sieltä. Kyllä mua naurattaa ihan yhtä paljon kuin teitä. Mua! Pakko katsoa uudestaan. Ekman Larsson. Snipe! Snipe! Ei tommosille Bisoppi maha yhtään mitään. Miettikää nyt. Ei ollut edes maskia ihan tommosilla vedoilla nyt kukaan ikinä mitään. Se on se last second cheese, niin kuin yleensä niin kuin tulee väkisin joskus sanottua. 1,8 sekuntia ennen erän päättymistä. Joo, no että statsinhän perustelma oli ihan pulassa, mutta kun mitä tää äijä teki, siis se voitti aloitukset ja sit se veti. Ei siinä ollut mitään, toi maalikin, se vaan veti. Tuliko Jäntille taustalla? Mitä tää keseli tää? Taas toi niinku syötön vastaanottaminen, haltuunottaminen. Veti semmoset riemukaaret tää äijä. Ja ne on aina ne botit, mitkä joutuu taklaamaan, kun ei ihmispelaajalla pysty taklaamaan tässä pelissä. Ai siellä oli Ousi kuitenkin. Eikä botti saanut. Kato, nyt on Perseron backki. Whoops! Ei, kun tolppa tohta. Vähän enemmän efforttia näihin maaleihin näin. Se on taas Elias. Se vaan huitoo näitä. Toi nyt oli ihan perus one-timer cheese, mut siis kuitenkin. Pysyy tää peli samanlaisessa. Kato, ei botti saanut! Mut kun silti se tulee aina se botti. Ei, jos se ei pysty taklaa, niin sit se vetää ton XN peliin sieltä. Mä pelaan täältä tyyliin nyt tässä niinku, et yhden, onpa jeez, mut ku ei. Toi yhden poken taktiikka niinku, se ei vaan toimi tässä pelissä. Se tarvii niinku 300 poken taktiikka, se vois jopa toimia. Bisoppi kalalla. Kun Elias on kiekossa, niin tämähän lupaa hyvää. Mut kun se tuli just sille väärälle äijälle, tää on niin tätä.
Kohtsirikko koettaa leikkaa tuon keskustaan. Kato, yksi poke riittyy. Varmaan johtuu siitä, että se oli kolme äijää sen vieressä. Mun on kyllä pakko sanoa, että tää äijä on kyllä... Sanotaan, että on pahempiakin tullut vastaan. Niinku kaiken kaikkiaan niinku tuo... Mitä ihmettä se peruuttelis? Ei tullu. Nyt tulee. Tää tässä. Pikku pomppuja, ei niillä mitään. Lisää kalaa. Pitäis kyllä nyt hoidella nää. Sitä aggressiivisessa on jännä, että jos tää nyt sattumalta tää Kesslerin voittaa sen aloituksen, kattokaa mitä Voracekki tekee. Melkein oli edessä. Useimmiten se on ollut just siinä edessä mulle. Koitti vetää sieltä selän takaa, mutta eihän tässä pelissä hienot pelit auta. Pitää olla cheese. Nopeempaa. Siellä maali edes, kato kun se... Aina kun näkee sen hienon maalin paikan, niin joku on siellä edessä. Tossakin. Voracek, kato kun vielä kun se yrittää ponkea. Kato kun pääs läpi, mutta kun aina se on siinä edessä, joku ei. Musta oikein tuntuu jo siltä, että siinä on alkuvaiheessa, että tässä perissä niin saattais mennä syötös jopa paremmin läpi, mutta ei, se on vaan sitä tunnetta joskus siitä, että pomppii aina sinne toiselle. Kato kun se on ihan cheese tuolla maali edessä, mutta kun tää ei vaan syötä sinne. Mene Grunwall läpi. Joudutko ottaa itse siitä? Hehe. Vetäs nyt joskus, mutta silti lisää kalaa. Tuleeko taas viimeisen sekunnin snipe? Kato kun se koitti sitä. Onko fiilikseni yhtään anarkisyttiset tässä paikassa? Ei. Mulla on vaan se ykkösdivari mielessä. Jos sen pystyis kahmaa, se sieltä vähän tasottunut. Tiesi, että sieltä tulee semmoinen. Mut sit noi pomput on vaan niin pelottavan näköisiä. Ahaa, Voracek, kyllä. No niin sit saman tien polkee sieltä läpi. Jeez. Hei, kato ku varmaan otti! Käsittämätöntä. Ai. Mut kun se aina kun se on se sitten se lopullinen syötön vastaanottaminen. Näyttää just ja just tommoselta. Otaks sä se äijä haltuu siihen ite? Ei, tää pitää pottu puolustuksella. Me like it. Melkein. Seuraava veto on taas maali. Pisoppi katteri. Aha, sit tästä niinku saadaan sitten mahtavasti tällainen taktinen aloitus omaan päähän. Puoli minuuttia loppu ottaa tyhjä maali. Syö, ei täällä pysty. Voi. Äijä on legit. Ja minäkin näytin tässä pelissä aivan legitiltä. What a gorgeous hit from Botti Baumeisteri. Miksi mä otin tän ottaa? Ei se voi aina viedä. Se vaan aina viedä. Joo, ja sit vähän ohjauspomppuja, pomppeleita. Kato, kun nyt se otti. Otti kalaa, kato. Eka kerta pelissä, kun se ei vetänyt siis silleen, että se siis sen koko aiemman pelin, niin se pysyy aina siinä pelaissa, mitä se hallitsi, eli se antoi aina niin kuin mun tulla botteja vastaan. No ei siinä mitään, kyllä mäkin joskus sitä mahdollisesti käyttänyt, mutta siis eka kerta, kun se teki niitä pelissä, niin se otti sitä heti ekaksi kalastelukampituksen ja sitten tein maalin, no se oli tyhjiä. Onpas niikkeet. Tää on aina pelit tämmösiä niikkeet. Mutta se kertoo siitä todellisesta skillsistä, että ketkä tämmöisessä pelissä, joka vain on niin taktinen, niin miten täällä pystyy niin kuin pienillä marginaaleilla ottaa niitä pelejä, vaikka ihan sama minkä taso siitä olisi vastassa pienet marginaalit. Tulipas tunterista hölinää tähän, ehtii vielä sen toisen pelin vetästä. Ja tuo miten siinä käy, niin se on viimeinen kaksi live-kommentaariottelua kenties. Ja loukkaantunut voi ei. Jalat yks, kyl mut löytyy. Vaikka mitä. Ei tarvi mennä kauppaan, niin helposti kertyy rahoota. Als 74. Sillä on Tarasenko kapteeni. Toti Movember. Jahas. Tästä näin lähdetään heti Voracek ekana täysillä päätyyn. Otetaan eka minuutti menee tästä. Joo, perutellaan pois vaan. Sitten pudotus.
alas. Ja siitä eka maali. Näin, se on kun saa ekaa kertaa niinku tilaakin oikein. Kiisselillä vähän naippia. Okei, sitten jatketaan ihan niinku perusmeiningeillä. Tää ja nyt sentään tulee päälle täältä ja se on niinku heti melkein cheese. Cheese? Cheese! On se vaan niin juusto, reikäjuustoa tää. Heti kun aletaan aktiivista puolustusta mättämään, niin voi että sentään, mistä päästä? Kato, kuulee kun katsojatkin nauraa siellä. Tulee mieleen se Janne Pesosen maali siinä 2010 MM-kisoissa Saksaa vastaan. Kypärämaalit hyväksytään nähtävästi. Missä on per sieltä se tuli kuviin? Näin meillä täällä neuvos, ei kun PS4. PS4 NRS. Osuu vaan. Kalalla! Voi, voi, voi. Rebound-taktiikka. Täällä on kunnon jyräjengi. Jemelin, Brouwer, Halgilli. Mitä täskään jyrääjiä? Joel Wardit, kaikki hyökkäät rouhioita ja kaikki pakit puolustavia pakkeja. Miten? Sehän oli sen ainoa hiiri, Matthew Perrault, ja se just oli se, joka pisti sen pahimman jyräksi. Tää äijä tietää jotain, mitä mä en. Oho. Ei menny! Yhy. Nyt mä vedin itteni pieneen tilaan täällä. 2-0 huikeen hienoilla perusmaaleilla tässä näin menossa. Tulee se kerran hullut veivit. Sä käytit jo aiemmista rebound-taktiikkaa. Se näyttää olevan perin toimiva. Oo, siii. Eikö se Elias oli siinä ihan tolleen niinku... Tää tietää kyllä jotain, mitä mä en. Uskomatonta manuaalinen taklaus. Seuraava syöttö on pitkä. Niin se peli aaltoilee. Hei! Nyt! Kyllä tää tietää jotain, mitä mä en. Selkeästi. Mut kun toi se tossa kun mä voitin aloituksen, niin miten huonosti se mun äijä luki sen pelin siinä. Näittekö? Se oli niinku lähes brutaalilla tasolla, millä se hoiti sen homman. Luulit, että syötään, ähähää. Niin sinä joskus käypi. Sehän oli kilveli. Selvä. Täällä on joku Mitchell Marner. Tää on niinku ihan puustattu jengi. Taas hieno, sillä oli ihan samanlainen juttu, mikä mulki oli siinä aloituksessa. Joo, sinne asti meni Kesselille kivasti. Oli taas vähän niinku one timer, ettenkö vaan sanois. Niitä käy silloin tällöin tässä pelissä. Ihan vaan niinku silloin tällöin. En liioittele. Se olisi vetänyt kumminkin ja sitten se olisi viivyttänyt peliin. Näin, onko se 4-1 sitten? Tää nyt lähdetään varmistelemaan vaan. Tässä on semmosia pieniä katastrofeja tullut tossa. Mä voin pelin jälkeen kertoa, jos mä muistan, että mistä ne mun kolme aikaisempaa tappiota oli tullut. Mutta se joku Marner. Että tossa toi syö. Pieniä juttuja. Pitäis kyllä vähän katella. Miten? Miten? Nyt näytti kyllä jo aikaa hirvittävältä. Miettii tämmösiä matseja, niin onhan se PS3 ja NRS niin pelimekaniikoiltaan, totta kai tää nyt näyttää paljon hienommalta, mutta pelimekaniikoiltaan yleisesti olihan se vanha PS3 ja NRS paljon parempi, mutta kun tässä on vaan semmonen yksi plussa, mitä PS3:lla niinku ei ole tarjottavana, ja se on, että tässä pelissä ei enää nykyisillä päivityksillä pysty poistumaan pelistä ilman niin sanottuja merkintöjä, jos ymmärrätte mitä tarkoitan, ja se näkyy just tämmöstä näijien kohdalla. Jos ymmärrätte taaskin, mitä mä tarkoitan.
En mä nyt väitä mitään, mutta niinhän se joskus menee. Sä oot 4-1 tappio, niin kannattaisiko sun tehdä jotain? Siis en mä tuu pakottaa sua sinne kulmaan sen kiekon kanssa. Siis mä nyt vaan sanon tässä näin. Ei vain mene. Jaha, siitä niin. Viimeisen minuutin kakkonen. Ja pistetään se täytäntöön siten, että kelaillaan tässä videon loppua sitten pikkuhiljaa. Näin! Kessel toinen tänään! Ja tossa oli se oli niin lähelle, ettei se Voracek osunut siihen. Se on Voracekin jotenkin parantanut peliään tässä nyt sitten. Aluksi ekat pelit, sillä oli ekoihin 9 peliin Voracekilla oli niin joku 1+1. Mä olin silleen, että pakaudasihde, mutta nyt se on kyllä vähän parantanut. Se ei oo enää edes noitten vetojen tiellä. Huikeaa parannusta. Ei mene, kun Andersen ottaa nää vikan minuutin jutut täällä näin. Aha, sille ei ollut taskella ketään. Se oli niin se mun cheesin edessä siinä. Harmittavaa toimintaa. No mut hei. Nyt mentiin sitten ykköstivariin täällä PS4-senkin osalta. Näytäs nyt se. Kiitos. Aha, niin joo, tää 4 000 täältä näin. Ja hieno kelausanimaatio. Voisi se vähän nopeempi kyllä olla. Ja tuossa noin statsit. Ja nyt jaksoi vähän vedellä. Äijä vaan pyöri. Mikäs siinä pyörimässä? Hoi. Elikkä mulla tuli yksi tappio 8-divarissa. Se oli se jatkoaikatappio. Ja semmosia vaan tuli. Se olisi voinut kääntyä totta kai kummalle vaan, mutta niin siinä vaan kävi. Noin kaksi muuta, noin varsinaisen peliajan tappiot, niin ne sitten taas tuli molemmat 3-divarissa. Ja nekin oli vaan, se toinen oli niin semmonen, että sekin olisi voinut kääntyä ihan miten vaan, mutta se toinen äijä, niin se oli kyllä ihan hullu, mikä tuli mua vastaan, se oli, hävisin 4-1, se oli kyllä semmonen, että se ties mitä se oli tekemässä. Mutta ei oikeastaan täältä nyt sen enempää, että tää oli PS4 seikkailu 2 ja ykkösdivarissa täällä näin, ja tossa näkyy nyt noin rekordit 5-5-2-1. Olisi voinut paremminkin mennä, jos mietitte, että PS3:lla mä pääsin viime syksyllä matkamestaruuteen sarjassa 2 tappiolla ja nyt 3:lla. Siellä oli nyt se yksi jatkoaikatappi ylimääräinen silleen, että no, suhteellisesti olihan tää nyt vähän vaikeampaa. Pelit oli aika tiukkoja, mutta siinä se aika lailla pääpiirteitä. Joten näkemiin tältä erää ja käy odottamaan vielä ehkä yhtä videota. Tai sitten jopa 2. Tätä PS4 gameplayn osalta ennen NHL 16. Ja se siitä näin ollen. Näkemisiin.